Kyllähän tämä herrojen Eva, niin kuin sitä kutsuttiin silloin 70-luvun keskivaiheella, kun se perustettiin, edelleenkin on sellainen mörkö, jota aina silloin tällöin manataan esille, kun pitää jotenkin alkaa antaa kuva siitä, että jossain on semmoinen salainen kabinettiporukka, joka yrittää ei-parlamentaarisin ja ei-läpinäkyvin keinoin vaikuttaa Suomen kehitykseen. Ihan ei ole. Elinkeinoelämän valtuuskunta on yksinkertaisesti think tank, ajatuspaja, jonka tehtävä on tuottaa yhteiskunnalliseen keskusteluun ideoita ja näkemyksiä, olla tällainen areena poliittiselle, taloudelliselle debatille. Think tankihän on nimenomaan keskustelun, poliittisen päätöksenteon rikastin. Ja parhaimmillaan se toimii silloin, kun se toimii tieteellisen tutkimuksen ja poliittisen päätöksenteon välimaastossa siltana. Aina kun me havaitaan jossain yhteiskunnassa, että joku totuus on liian itsestäänselvä tai jossain esiintyy puolittaisia totuuksia tai suoranaisia epätotuuksia, niin silloin meillä on selvästi niin kuin tekemistä. Mä sanoisin, että Eva on tällainen yhteiskunnallinen insinööritoimisto, joka suorittaa ideoiden lujuuslaskentaa. Eva ajaa markkinatalouden asiaa, avoimen kilpailun asiaa, eikä minkään toimijan puolesta. Ja tässä on ehkä eräs suurimpia väärinkäsityksiä. Eva ei siis ole pro-business, vaan on pro-markets. Kaikista näistä elinkeinoelämän järjestöistä Eva on mielestäni ainoa, joka todella ei kuulu tähän korporativismiin. Itse asiassa kohdistaa osan kritiikistään sitä järjestelmää, olkoon se kolmikantaa, olkoon se vaan konsensusta vastaan. Kyllähän Evan vaikutusvaltaa ja painoarvoa on sen vastustajien, jos näin voi niitä kutsua, taholta aina liioiteltu. Tavallaan voisi sanoa ikävä kyllä. Olisi hirvittävän hyvä Suomelle, jos Eva olisi niin vaikutusvaltainen kuin miksi Eva aina silloin tällöin sen vastustajien kommunikaatiossa ja puheissa kuvataan. Elinkeinoelämän valtuuskunta Eva perustettiin huhtikuussa 1974. Eva on elinkeinoelämän yhteistyöelin, joka kattaa keskeiset elinkeinoelämän alat, teollisuuden, maatalouden, kaupan ja pankit. Evan yksi isähahmoista, pankinjohtaja Päiviö Hetemäki, on hahmottanut järjestön toimenkuvaa muun muassa näin. Evan toiminta ei tietenkään ole tarkoitettu korvaamaan etujärjestöjen toimintaa. Alun alkaenkin todettiin, että se ei suorita niitä tehtäviä, jotka kuuluvat etujärjestöille. Se on ennen kaikkea yhteistoimintaelin, joka kohdistaa toimintansa kaikkia jäsenjärjestöjä kiinnostaviin yhteisiin asioihin. Meillä on Suomessa tapahtunut hyvin perusteellinen muutos yhteiskunnassa ja talouselämässä. Muutos, joka on asettanut elinkeinoelämälle, yrityksille ja sen järjestöille aivan uusia vaatimuksia, uusia ongelmia. Se on muuttanut elinkeinoelämän toimintaympäristöä aivan perusteellisesti. Silloin 70-luvun alussa oltiin tilanteessa, jossa hirmuisen moni asia oli muuttunut ja muuttumassa. Näkymä oli täynnä pikkusia pupuja, jotka jokainen juoksi eri suuntaan ja minkäänmoisen kokonaiskuvan hahmottaminen siitä ei ollut mahdollista. Ja Eva oli yksi yritys saada edes joitakin palikoita sillä tavalla järjestykseen, että teollisuus ja sitten koko elinkeinoelämä pystyisi suunnittelemaan itsellensä järkevän toimintatavan ja pysymään mukana siinä muutoksessa, joka oli menossa. Eva perustettiin muodostamaan eräänlaisen vastavoiman vasemmistolaisuuden leviämiselle yhteiskunnan eri osa-alueilla, mediassa, ammattiyhdistysliikkeessä, työmarkkinoilla, järjestöissä ja politiikassa. Kyllähän Eva sai siinä alkuvaiheessa erittäin paljon julkisuutta, etupäässä negatiivista julkisuutta. Mutta sen negatiivisen julkisuuden sivussa tapahtui se oheisilmiö, että Evan sanoma oikeastaan levisi aika hyvin, koska kun Eva arvosteltiin, jouduttiin ensin selittämään, mitä asioita se Eva oikein ajoi. Ja tällä tavalla niin kuin väärän koivun kautta se sanoma lähti leviämään. Eva tietenkin
alkutaipaleellaan ensimmäisen 10 vuoden aikana oli niin voimakkaasti personifioitunut Max Jakobsoniin, että on oikeastaan vaikea näin jälkikäteen 30-40 vuoden jälkeen muistaa oikeastaan muuta kuin Max Jakobsonin. Jakobson oli siinä mielessä mielenkiintoinen hahmo, että samaan aikaan kun nämä merkittävät puoluejohtajat arvostelivat häntä julkisesti, he melkeinpä kilpailivat mukaan pääsyä sellaisiin tilanteisiin, jossa voitiin istua Jakobsonin kanssa iltaa ja puhua maailman asioista. Hän kerta kaikkiaan oli vaan niin mielenkiintoinen tyyppi, että hänen kanssaan kannatti keskustella. Tällä tavalla Jakobson pystyy luomaan tämmöisen pinnan alla hyvin toimivan verkoston. Melkein hymyilyttää, kun ajattelee hetken aikaa sitä, että siinä alkuvaiheessa Helsingin Sanomien suhtautuminen Evaan oli semmoinen, että se melkein suoraankin muutamia kertoja kirjoitti, että voiko sen tyhjänpäiväisempää ja turhempaa porukkaa oikeastaan juuri ollakaan kuin Eva. Ja ei mennyt kuin 15 vuotta, kun Helsingin Sanomat pestäs Jakobsonin vakituiseksi kolumnistikseen ja mikä paljon tärkeämpää, toimituksen sisäiseksi keskustelukumppaniksi ja kouluttajaksi, jolloin Jakobson pahan Evan pahuuden ydin oli Hesarissa kouluttamassa sen ajan toimittajakuntaa kansainvälisten asioiden ja idän suhteiden arviointiin. Hyvä loikkaus. Eduskunta on hyväksynyt lopullisesti EU-kansanäänestyslain. Neuvoa antava kansanäänestys Suomen EU-jäsenyydestä on sunnuntaina 16. lokakuuta. Äänestäjiltä kysytään, tuleeko Suomen liittyä Euroopan unionin jäseneksi neuvotellun sopimuksen mukaisesti. Siihen on vastattava joko kyllä tai ei. Elinkeinoelämällä ja ammattiyhdistysliikkeen pääosalla oli sama tavoite. Molemmat lähtivät siitä, että Suomen etu vaatii sitä, että Suomesta tulee Euroopan unionin jäsen. Poliittinen kenttähän oli aivan hajallaan. Ja sehän kuvastui myös siinä, että kun meillä oli kansanäänestys, niin enemmistö jäsenyyden puolesta oli melko niukka. Eva organisoi melkoisen kampanjan, nimenomaan valistuskampanjan tässä asiassa, ja se merkitsi sitä, että me kävimme ympäri Suomea puhumassa erilaisissa tilaisuuksissa EU:sta, mitä se oikein on, mitä se ei ole. Olimme torjumassa niitä monia harhakäsityksiä, joita liittymisen vastustajat olivat levittäneet. EU liittyi monenlaisia odotuksia, sekä myönteisiä että kielteisiä. Ne myönteiset odotukset olivat Suomessa ennen kaikkea sitä, että mehän olimme olleet aikamoisen oman lamamme keskellä. Ja yleisesti odotettiin, että Euroopan unionin jäsenyys auttaisi selviämään tästä lamasta. Ne suurimmat pelot, joihin liittyi sellainenkin nyt jo huvittavalta vaikuttava asia, kun että saksalaiset tulevat ja ostavat meidän rantatonttimme, ne jäivät kylläkään täysin toteutumatta. Eva edustaa mulle mahdollisuutta verkostoitua ja osallistua Suomea koskevaan keskusteluun oma toimialaa laajemmin. Eva on yksi Suomen tärkeimmistä ankkureista Eurooppaan ja kansainväliseen yhteisöön. Eva, loistava paikka sparrata omia ajatuksia ja verkostoitua. Eva edustaa mulle fiksujen ihmisten verkostoa, ihmisten, joiden kanssa voi keskustella siitä, mihin päin Suomea pitäisi kehittää. Evaa tarvitaan nimenomaan tämmöiseen think tank rooliin, että on joku, jolla on aika ajatella pitkäaikavälitrendejä, miten Suomea kehitetään. Evaa tarvitaan tulevaisuudesta entistä rohkeampiin avauksiin ja siihen, että Suomessa todellakin käydään olennaista asioista riittävän avointa vuoropuhelua. Eva edustaa mulle tulevaisuudessakin tulevaisuutta. Suomen roolia maailmantaloudessa pohtinut työryhmä kehottaa työmarkkinoita joustavuuteen ja paikallisiin sopimuksiin. Lisäksi se patistaa hallitusta laskemaan veroja, uudistamaan koulutusta sekä antamaan riskirahaa uusille yrityksille. Evahan nimenomaan pyrkii huolehtimaan siitä, että Suomen kansantalous menestyy ja Suomi menestyy pitkällä aikavälillä. Ja siihen liittyy ei ainoastaan, että me pidämme omat asiamme kunnossa, vaan että me myöskin pärjäämme kansainvälisellä areenalla ja että Suomi on aktiivinen ja kykenevä kansainvälinen toimija. Kun 90-luvun lopussa ajateltiin, että ei markkinatalous tarvitsekaan omaa puolesta puhujaansa Suomessa, koska maailma alkaa olla valmis ja ikään kuin peli oli selvä. Kuitenkin 2000-luvun alussa havaittiin, että ei ehkä näin olekaan.
aikaan. Suomi oli ollut yksi globalisaation suuria voittajia ja suuria hyötyjiä tästä globalisaatioprosessista. Kävi aivan ilmeiseksi, että globalisaatio muuttuu, suuret globalisaatiosta hyötyvät maat ja myöskin uudet hyötyjät, jotka tulivat areenalle, niin Kiina, Brasilia, Intia kuin monet muutkin, oppivat hyödyntämään globalisaatiota ja ikään kuin suuruuden edut alkoivat näkyä. Ja Suomi ei 2000-luvulla enää ollutkaan samanlainen selvästi muita enemmän globalisaatiosta hyötyvä maa. Ja kun teknologiamurros näytti vain kiihtyvän, oli aivan selvää, että täytyy tarkastella Evankin näkökulmasta rakenteita Suomessa aivan uudelleen. Puolustaessamme Suomea ja Suomen tulevaisuutta, Suomen markkinataloutta, me emme enää käy kisaa jonkun tämmöisen ideologisen vasemmistolaisuuden kanssa. Me käymme kisaa tällaista julkisyhteisöllistä tyranniaa vastaan, joka hiljaa hissuksen on ottanut suuren osan Suomesta valtaansa. Ja sen ottaessa Suomen valtaansa, niin olemme menettäneet sitä dynamiikkaa ja sitä kilpailukykyä, sitä voimaa ja luovuutta, joka on niin välttämätön osa markkinataloudesta ja sen myötä menestyksestä. Me olemme jotenkin unohtaneet siinä suuressa innostuksessa 1990-luvulla, kun luulimme hallitsevamme maailmaa, ja niin me jotenkin niin kuin vaivuimme semmoisen käsityksen, että meitä ei koske ne samat säännöt kuin kaikkia muita. Ja lopputulos ei ole niin hyvä. Maailmassa on paljon voimia, jotka haluaa rajoittaa vapaata kilpailua, vapaata kauppaa, ja me uskotaan, että se on kuitenkin se meidän perimmäinen vaurauden lähde, jota meidän on puolustettava. Evan verkostoihin on tervetulleita kaikki, jotka on kiinnostunut yhteiskunnallisten ja taloudellisten ongelmien ratkaisusta. Et Eva ei missään tapauksessa ole samettiverhojen takana toimiva salaseura tai herrakerho, jossa olisi jotain kovin poissulkevaa tai salamyhkäistä. Et kyllä meidän lähtökohta on keskustelun avoimuus ja laadukkuus. Yksi Evan suurista vahvuuksista on tietenkin se, että se kutsuu muita mukaan keskusteluun. Se on sitten heidän oma vikansa, jos ne eivät halua siihen ryhtyä. Tai ryhtyvät siihen ihmeellisiin pelisäännöihin.